Hei, olen Antti Jaakkola Syngentalta ja esittelen nyt tuotteen nimeltä Vixeran, joka tekee biologista typen sidontaa viljelykasvin käyttöön. Tuote tulee vuodelle 2024 käyttöön viljoilla ja nurmelle ja se on saatavilla hankkijan kautta. No, mikä on Vixeran? Vixeran on biostimulantti, tarkemmin sanottuna endofyytti, ja se perustuu tähän Asoctobacter salientris ja siinä kantaan 9690. Tämä bakteeri levitetään sinne kasvustoon ja sen jälkeen se alkaa tekemään siinä viljelykasvin pinnalla typen sidontaa ilmasta lehtien kautta ja lisäksi se lisää juurien kykyä ottaa typpeä sen kasvin käyttöön. Tämä bakteeri tekee biofilmin eli tämmöisen kerroksen kauttaaltaan sen kasvin juuren ja lehtien pinnalle kaikkialle ja siitä se alkaa sitten sitä typpeä luovuttamaan kasvin käyttöön ammonium muodossa. Vastaavasti tämä bakteeri saa sieltä viljelykasvilta omaan käyttöön sitten ravinteita tukemaan sitä omaa kasvua, eli se elää symbioosissa tämän viljelykasvin kanssa. No, mitä siellä tapahtuu sitten, kun se Vixeran on levitetty tänne kasvustoon? Se kolonisoi eli levittäytyy hyvin nopeasti kauttaaltaan sen kasvin lehtien ja juuriston alueelle. Kun on plus 10 asteen lämpötila, niin silloin se toimii täydellä teholla. Puhutaan niin optimilämpötilasta 2-3 vuorokautta, niin se on kauttaaltaan levittäytynyt jo sinne ja alkaa sen jälkeen tekemään tätä typen sidontaa täydellä teholla. Mutta tämä bakteeri toimii jo matalammassa lämpötilassa, kun siellä on plus 4 astetta, niin silloinkin siellä tapahtuu sitä monistumista, leviämistä ja typen sidontaa, mutta silloin se on luonnollisestikin hieman hitaampaa. Mutta tässäkin plus 4 asteen lämpötilassa niin puhutaan, että noin viikko, niin se on kauttaaltaan levittynyt sinne viljakasvin lehtien ja juurien alueelle. Jos ruiskutuksen jälkeen tulee pakkasta, se ei haittaa, että tämä bakteeri menee lepotilaan siksi aikaa ja sitten kun lämpötila taas nousee, niin sen jälkeen siellä elintoiminnot käynnistyy. Täällä on 3 vaikutuspaikkaa. Se on lehdet, juuret ja sen lisäksi myös ritsosfääri, eli tämä juuristoalue. Käyttömäärä hyvinkin maltillinen 50 grammaa per hehtaari ja myyntipakkaus on 250 grammaa, eli silloin tällä yhdellä paketilla käsittelee 5 hehtaarin pinta-alan. Vixeraan levitetään kasvustoon kasvinsuojeluaineruiskun avulla. Käsittelyaika on viljoilla sieltä pensomisesta aina korrenkasvun alkuun saakka. Suositus on mennä mahdollisimman aikaisin, kunhan siellä vaan on sitä vihreätä lehtimassaa, johon ruiskuttaa. Silloin sillä bakteerilla on mahdollisimman pitkä aika toimia siellä koko kasvukauden ajan ja tehdä sitä typen sidontaa tämän viljelykasvin käyttöön. Vastaavasti nurmella käyttöajankohta on keväällä heti kun kasvu käynnistyy tai sitten sadonkorjun jälkeen, kunhan siellä on muutama vuorokausi odotettu, että lähtee uusi kasvu käyntiin. Tämä tuote omaa erittäin hyvät tankkiseosmahdollisuudet. Se soveltuu esimerkiksi viljoilla useimpien eri rikkakasviaineiden kanssa samaan tankkiin, ja silloin ei tule ylimääräisiä ajokertoja erikseen tälle tuotteelle. Tarkemmat tankkiseoslistat löytyy sekä meidän Syngentan nettisivuilta että sitten hankkijan nettisivuilta. Ja tämä tuote tuo nimenomaan uusia mahdollisuuksia sen typpilannoituksen kohdentamiseen. Vixeran ei korvaa näillä mineraalilannoitteilla tehtävää kylvön yhteydessä olevaa perustyppilannoitusta, eikä esimerkiksi vehnällä tähkävaiheekeen valkuaisen nostoon tähtäävää lannoitusta. Molemmat on semmoisia kasvuvaiheita, että tarvitaan paljon typpeä kerralla. Tämä Vixeranilla se typpi tulee biologisen prosessin kautta, jolloin se tulee tasaisemmin, mutta hitaampaa sen kasvin käyttöön. Ja silloin tämä tulee kohdistaa nimenomaan siihen korren kasvun aikaiseen typpihuoltoon. Suomalaisissa kokeissa, mitä ollaan tehty ja typpimittarilla mitattu, niin ollaan saatu noin 20-30 kiloa typpeä per hehtaari, mitä Vixeran on sitonut sen viljelykasvin käyttöön. Ja tämä nimenomaan tuo uusia mahdollisuuksia siihen typpilannoituksen kohdentamiseen oman lannoitusstrategian puitteissa. Vixeran sopii käytettäväksi myöskin luomutuotannossa, että on hyväksytty siihen. Ja tähän viimeiselle dialle mä oon koonnut vielä tämmöisen tietotaulukon yhteenvetona. Tässä kohtaa voi hyvin laittaa vaikka videoesityksen vähäksi aikaa pausselle, katsoa siitä, löytyy käyttökohteet, käyttöajankohdat
ja hieman lisätietoa myöskin vesimääristä, pakkauksista, säilyvystä ja muusta. Lisätietoa tämän jälkeen löytyy totta kai lähimmältä hankkijan myyjältä, sitten myöskin meidän Syngentan sivulta syngenta.fi ja hankkijan nettisivuilta Vixeranin tuotekortti. Kiitoksia mielenkiinnosta.